Laita pyykit punaiseen muoviseen infektiopyykkipussiin. Tämän jälkeen sulje punainen pussi siinä kiinni olevalla narulla. Punainen muovinen pussi ei sula pesuun, vaan se aukeaa siellä sivusta. Tämän jälkeen laita punainen pussi keltaisen pyykkisäkin sisään. Ja lopuksi sulje keltainen säkki sen kiristysnarulla. Infektiopyykkiin pakataan tartuntavaarallinen pyykki sekä mahdollisia tuholaisia, kuten luteita sisältävä pyykki. Yksikkösi infektiohoitaja tai lääkäri on määritellyt, mitkä taudit luokitellaan tartuntavaarallisiksi. Infektiopyykin tarkoitus on suojella pesulan työntekijöitä tartuntavaarallisilta taudeilta. Tavallinen ulostepyykki ei ole infektiopyykkiä. Kiinteät ulosteet huuhtaistaan tekstiileistä pois ja ne voidaan laittaa tavallisen pyykin sekaan.